Joo, moi. Ajattelin kurkata tästä tämmöiset yhdet Taavetin suuttimet. 996. Niissä on jotain hämärää kai. Nää ei näytä ollenkaan hirveän pahoilta. Ei ole mitään hirveän mustia. Enimmäkseen. Täällä on. Yksi kärki on täällä näin. Sen verran oli kuulemma kurkattu, että siellä joku semeenit on ja vähän jotain lievää sanomista. Otan tuon tuosta. Näin nyt on mennyt. Tää nyt on ykkösen suutin. Ykköspytyn suutin. Paineet on joku 106-4 ehkä. Kaksi sumua. Jos tuon 4 reikä, niin pitäisi olla, niin 2 reikää on tukossa. Pasko. Se olisi kakkonen. Kurkataan, mitä tää sit sannoopi. Tonkin voi ottaa tosta pois. Paineet on jotta ihan mitä liian. Yli 200 kusisuihkua. Joo. Yhdestä reiästä. Se joku ihme, jos käynti on vähän huonoa. Tää nelonen kertoo. Odotukset ei oo kovin korkeat. Eikö tää on varmaan se, kun se on kattonut, mikä kärki tää oli joku sieltä. En mä tätä katokkaan, kun tää kärkikuppi on löysää. Mut tosiaan joo. Ei kovin mairittelevaa sumua ole. Tämmötti vähän käytetyys Sevenin kärjissä. Paskaa mikä paskaa. Enimmäkseen täyttä kuraa. Joo. Mä en nyt tosta kurkkaan kärkityypin. Mikä kärkityyppi siellä on, taikka sitten laitan noin yksi kärkiin sinne. Mut kurkkaan nyt ensin. No toisaalta kun siinä on vaihdettu joku Mikkeli ja Sevenit, niihin ei voi luottaa.
ihan paskoja kaikki. Ja tosiaan kun tää suuttimen kärki tossa sivustakin, niin näet on aika kirkkaa puhtaita teitä niinku silleen kauhean vanhalle. Jos haluaa halvaa päästä ja haluaa toimia se 30 tuntia, niin ostakaa vaan sitä Seveniä. Eihän tuossa pistää uutta nenää paikalleen jo. Eiköhän toki ruppe toimimaan vähän paremmin. Niin on siis toi samas värkis toi pumppukin, se AVDPA tiivistetten vaihto. No. Tässä nähdään. Taas kerran. Säästetään ostetaan halvalla, säästetään ja sitten on tämmöistä paskaa, tehdään sama homma uusiksi, ehkä puolen vuoden päästä, ehkä jopa ennenkin. Näät ei ole kyllä tosiaan mun laittamia, että näät on tullut tuolta jostain. Jostain tuli postilla tuolta jostain Pohjanmaan nurkilta. Kannattaisi ja hiukan miettiä, että mistä ostaa, että ostaako se 25 euron kärjen vaiko 40 euron kärjen. Noin niin kuin karkeasti sanottuna, että siinä voi helposti käydä niin, että se sama remontti on ihan kohta justiinsa edessä. Mä olen yhdet Sevenin kärjet laittanut yhteen traktori aikanaan, kun asiakas semmoset oli hommannut. Sanoisin kyllä heti, että näet, tästä ei tule välttämättä hyvä. Ihme kyllä ne on toiminut siellä jo monta vuotta, mutta ei ne kyllä uutenakaan ollut kauhean hyvät. Oli jopa ne about 10 000 tuntia etut alkuperäiset CAV-kärjet. Oli vähän paremman tuntu se, mitä ne ihka uudet CV-nit. Semmoista perkelettä. Niin. Joo. Se 10-15 euro säästö per suutin. Siinä kostaa nyt halpiksi ja se tekisi 40-60 euroa. Mutta jos sama homma tehdään vaikka tosiaan puolen vuoden jälkeen, kolmen kuukauden tai vuoden jälkeen uusiksi, niin johan siihen tulee hintaa. Olisi kerralla pistetty kunnolla. Ja jätetty ne kaikkein halvimmat paskat ostamatta. Joo. Ei ole mun ongelmani. Jatketaan. Tästä sitten taas. Joo, nyt näitä on purettu näitä taapetin suuttimet. Ruosteryhny paskaa. Ihme, harmaat ruostet. Mitä lietökötti tää?
ihan harmaata. Ja kaikissa on neula silleen. Neulan pitäisi tulla tuo tulos, kun tälleen ylösalaisin kääntää. Yhdessäkään ei tule. Yhdestäkään ei myöskään tule toi neula kärki. Edes sormin vetämällä ulos. Täällä on ihan selkeästi, täällä on vettä muuten. Täällä tässä jää tommosia vesihelmiä tohon noin. Ei muuta kuin putsit ja uutta kärkeä enää tilalle. Ettäpä. Paskaa, mitä paskaa. Eikä noin kärkikupikka niin kauhean piukas ollu. Ei näis kauheasta ole aikaa varmaan kun on vaihdettu. Eikö putsia jo? Kokko, uusin nenin. Juu. Että semmoinen tappaus taas tämäkin näköjään. Jos yhdessä on kaksi reikää auki, yhdessä 4 reikää, mutta kusee ja paineet on jotain ihan mitä liian, joku 220. Yksi oli joku mikä oli ja yhdessä oli yksi reikää auki. Ei se voi toimia. Toivottavasti siellä ei ole mitään isompaa vaurioa moottorilla tapahtuu. Pahimmissa tapauksissa tommonen joku suutin vika, se voi polttaa vaikka mäntään reiä tai jotain muuta vastaan. Joo. Kannattaa hiukan tosiaan harkita, mitä heluisin laittaa. Tämmönen perhänän tappaus. Voi. Silleen.